Hei, täällä on nanozombit taas. Ja tänään... Sori katsojat. No, vähän vaikeeta. Jos tää ääni ei kuulu, niin sori. Ainakaan niinku hyvin. Kyllä se kuuluu, mutta... Ymmärrätte kai katsojat. Mä pelaan Lego Marvel Super Heroesta. Jipia jee. Että... Joo. Tää lataus saattaa ehkä lagittaa tai mun peli. Se lagittaa joskus. Aina kerran te Eeliksenkaan. Kun me pelattiin Lego Marvel Super Heroesta, niin kun mä menin junaan, se lagitti niin, että mun piti sammuttaa koko Xbox. Joo. Ehkä äsken lagitti, en oo ihan varma. Mutta silti. Tää peli on aika hyvä. Suosittelen pelaamaan, hei. Hetkinen, kuvaus on aika lopussa. Että joo. Tässä ei tule mikään pitkä jakso, mutta jakso tulee silti. Enhän mä nyt lopeta. Näkyykö? Joo. Jos kerrotte jotain neuvoja, misten saisi helposti kultapalikoita ilman ajamista tai sellaista, koska mä oon huono semmoisen. Jos ois semmoista. Sellaisissa. Mä oon huono. Joo. Suosittelen ostamaan. On tosi hyvä peli. Kuten tiedätte, te Eeliksen me näytämme naamamme. Jos tilaatte, niin me näytetään. Tilatkaa paljon, niin me näytetään naamamme. Kuulostaako hyvältä? Ja sitten voi tehdä, ja Jallu, mä rakastan sua. No en rakasta, mutta no, en oo mikään homo. Mutta tykkään susta paljon. Voitte tehdä lisää tekittiä. Please. Mutta katsokaa tää video. Mä en oo vielä keksinyt mitä nyt tässä tehdään. Tää voisi olla aika pieni video. 5 minuuttinen. Tai en tiedä. Mutta joo. Kuvausaika on vähän. Tosi vähän enää. Että tästä ei tule mikään pitkä. Näyttele vähän vaikka tyyppejä. Paljon. No näitä on vaikea kerätä. Haluatteko te nähdä mitä halvin tyyppi maksaa? Hetkinen mä etsin. No ei tässä ole. Halvin tyyppi maksaa niinku... Mä näytän. Noin paljon ja mulla on mutta paljon tyyppejä silti. Että joskus maksaa jopa 15, aika harvat maksaa. Jos äsken oli vähän liian kaukana. Mutta mun lempparityyppi näistä on vähän vaikeeta. Kuvasin just äsken videon, että ai. Olkapäähän vähän sattuu, että sori. Mutta siisti tyyppi on silti tämä Sandman. Se vaikuttaa aika huonolta. Ottakaa hetki. Sandman. Vaikuttaa vähän. Mäkin luulin, että se on aika huono, mutta no, kokeile eka ennen kuin valitat. Kokeile ennen kuin valitat. Tää on sen nopea juoksu, aika siistiä, eikö? Mutta nyt siirrytään parhaimpaan. Tää voi ampua ja kun se tähtää, niin se muuttuu tällaiseksi.
Ja kivointa on tämmöset. Ja tämän pelin tekijät, jos te katsotte tän, teidän peli on tosi siisti. Siis, please kommentoikaa. En oo kyllä itse nähnyt semmosia suomalaisia Lego Marvel-videoita, joten toivottavasti niitä tulee muuta kuin mun tekemiä. Tai no, mä en oo nähnyt. Ehkä on, mutta mä en oo ainakaan nähnyt. Että kertokaa ihmeessä, jos te teette ja katsotte mun videoita. Joo. Sandmanin esittely ja mä oon näyttänyt yhtä voimaa. Tämmönen voima on tällä. Mutta sorry. Siitä meni tukka. Tämmöiseksi hiekkalinnaksi, joten moro. Minä tykkäätkää alkuintrastakin.